Hyvää huomenta. Nimeni on Pentti Toikkanen ja tämä ohjelma tulee joka sunnuntai tähän samaan aikaan 8.30 tältä samalta kanavalta Helsingin lähiradiosta taajuudelta 100.30 MHz. Ja näitä ohjelmia voi kuunnella myöskin internetin kautta osoitteessa www.columbus.fi ja sitten se vinoviiva ja Pentti.Toikkanen. Ja lukuillaan aluksi vielä herra siunataan sanoma ja vaikuta siellä niitä mahdollisimman monikansi kokeja pelastumisen uuniksi syntyisi herraa. Nämä tämä, jotka kuuntelee näitä, eivätkä ole vielä tehneet uskon ratkaisua. Sinä olet aloittanut työsi herra sydämissä, herra kiitos, että viet loppuun aloittamasi työn. Ja nämä tämä, jotka herra kulkee uskovasti keskuudessa, mutta eivät ole uudeksi syntyneet. Herra, vaikuta siellä nyt, herra, kirkasta tämä herra, tämä uusi syntyminen herra sydämissä ja pelasta heinät herra. Ja nämä tämä, jotka ovat leikkineet synnillä, ovat joutuneet sinne haurioiden valtaan ja muuten ovat kuolleet sitten ja hengellisen kuoleman joutuneet uudelleen samaan tilaan kuin ennen uudisyntymistä. Herra, vaikuta siellä, että anna synnin tuntoja, että voisivat tulla takaisin ja uudistua ja päästä eräänä päivänä taivaaseen. Herra, näet seurakunnan tilanteet ja tulevaisuus, mitä siellä on kaikki tehty. Herra, kiitos, että vaikutat siellä ja annat sinun läsnäolosi. Minä ainakin väkevän voiman noin tilaisuuksiin. Anna herra pyhyyden tulla ihmisten sinämiä, että siellä kahdentiin vaellus herra loppuisi monenkin kohdalla siellä. Herra, avioimpien vaellus, herra, niin siellä on paljon, jotka vaeltaan tämmöisenä ja ovat minä lustena siellä, herra. Kiitos, että annat siellä synnin tunna synnyksi monen kohdalla, herra, niitä ei eräänä päivänä pääsivät taivaaseen ja tulisivat sinne, palasivat kaikille tielle sinun tytöisi, herra Jeesus Kristus. Kiitos, mitä teet, herra, paranna sillä mahdollisimman monta nyt tämän ohjelman aikana, herra, johdata ihmisiä kuuntelemaan ja ilmesty, herra, mikä on sairas, ei ole liian vaikea, siellä, herra, kiitos, sinä käsit jopa kuulla, herra, että kiitos, että siellä moni saa kokea, herra, vaikka olisi rullatulissa ja halvautuina, herra, sinä olet sama elintänä ihan kaikissa, niin kuin ihansinkin päivänä, herra. Kiitos, että kosketat siellä mahdollisimman monta, kaikissa sairauden, mitä niitä onkin, herra, ja mielen alueella paljon häiriöitä. Kiitos, että ehdot ja parannat, ja olkoon herra Jeesus Kristus nimessä ylistetty. Aamen. Nyt luen tuon Markus 16 ja sitten 15 eteenpäin. Ja hän sanoo heille, menkää kaikkien maailmaan ja saadatkaa evankeliumi kaikille luonnolle. Joka uskoo ja kastetaan se pelastuu, mutta joka ei usko se tuomitaan kadotukseen. Ja tässä se on sitten se käsky siltä seurakunnille ja jokaiselle uskovaiselle. Tehdä tuota evankeliumin työtä niillä lahjoilla ja siinä elämän ympyröissä, minkä itse kunkin Jumala on itse kunkin asettanut. Ja me olemme valoni ja suolana silloin, kun me vaellamme oikein Jumalan kanssa. Ja tässä on se erottavan sitten tekijä juuri tuota, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Ja ne jokainen, joka ei usko, se joutuu kadotukseen. Ja usko tulee kuulemisesta kuuleminen Jumalan sanan kautta. Ja sen tänne tätä evankeliumia julistetaan ja pidetään esillä, että Jumala vaikuttaa sillä uskoon ja moneen kohdalla. Ja sen tänne se onkin niin vaikea kuunnella tätä evankeliumia. Ja kyllä se mullakin oli ennen kuin minä uskoon tulin ja tulin noita hengellisiä tilaisuuksia, niin se piti se radio panna kiinni tai tätä lähteä pois. Tai sitten kun luki noita hengellisiä kirjallisuuttakin, niin se oli vaikea lukea, koska tiesi, että silloin Jumala puhutteli ja olisi pitänyt tehdä tuon uskon ratkaisuun, mutta silloin... Ja silloin sitä aina sitten alkoi siirtyä sen kirjan tai jonkun lehti sen pois sitten ja lähti maailmaan, mutta kuitenkin aina oli sydämessä se kaipuu Jumalan tyköön ja niin se on jokaisella, niin kuin nyt minä luen semmoista kirjaakin, ja tämmöinen teosovi, joka oli ollut ja oli okkultistisia kirjaakin, oli kirjoittamassa ja oli noissa mukana täysin syvällä siellä, mahdollisimman pitkällä oli tämän opettajana ja kuitenkin sitä huomasi siellä, että hän joutui todellisiin ongelmiin, tuli sydämeen, tuli sellaista ahdistusta ja kaikki näköisiä, että hän ei meidän jaksaa elää ja aina oli levottomuus ja pelko, se helvetin pelko siellä ja vaikka hänelläkin oli niitä, että ne palvoivat niin jumaluutta, niillä ei ole persoonallista Jumalaa ja kaikki tämmöistä ja siellä oli hyviä, tämmöisiä hyviä ihmisiä, niin kun katsotaan lihallisilla silmillä, niin ne syövät kasviruokaa, eivät halunneet tehdä ihmisille pahaa ja silloin hän selitti siellä, silloin semmoisiakin oli, kuului näihin okkultistiin, jotka eivät kräpöselläkään tänne pahaa ja kaikki tämmöisiä ja luulivat palvelevansa Jumalan, etsivät Jumalaa. Mutta etsivät jotain jumaluuden kautta ja kaikkia, vaikka olivat siellä sitten, hekin tunnustivat, että on olemassa pahoja henkiä ja on olemassa hyviä henkiä ja luulivat palvelemassa niitä hyviä henkiä, että niin kuin on valkoista magia ja kaikki tämmöisiä, mutta semmoista ei ole, ne oli kaikki pahoja henkiä, vaan on hyvä voima, vaan on Jeesuksen Kristuksen yhteydessä ja pitää uudesti syntyä ja päästä vapautetusta saatanan kaaleista, niin hän jo sitten lopulta, hän oli aivan siellä loppuun palamassa ja hän selitti siellä, että siellä monet hänen ystävänsä, niin te tekivät itsemurhia ja ajautuivat tämmöisen saatanaan sitten teki, teetti juuri tällaista, niin kävi meidän, jossa ei luulut, että hyvät henket ja
oppaat siellä puhuvat sitten, mutta juuri paljon on tämmöistä epäraamatullista ja erilaisia kirkkoja ja kaikennäköisiä uskontoja, jossa ei ole pelastamaa, se ei ole pelastamaa, vaan yksi nimi on annettu meidän taivaankannen alla, missä me voimme pelastua, se on Jeesus Kristus ja kaikki muut uskonnot, monetkin eivät vie taivaaseen ja monikin suuttuu sitten, kun heille todistaa, että näin se on asia, koska Jumala on näin se luonut ja saatana tekee, mutta määriä uskontoja niitä on suuriakin ja miljardia ihmisiä kuuluu siihen, mutta me heidän hedelmistään se tunnetaan, niin kuin Raamattu sanoo, että tokihan sillä kristin uskon keskelläkin on niitä, jotka eivät ole uudesti syntyneet, heillä on vain nimi, että he ovat kristin uskoisia, ja ne ovat kirkkohistoriassakin tehneet paljon pahaa, kun luetaan heidän elämäänsä ja niitä tekoja, niin, mutta ne on paholaisen tekoja, eivät he kuulu, vaikka heillä on se nimi, että he ovat kristin uskoisia, niin he ovat vain kulkevat ilman uudesti syntymistä uskoista sijassa, niin on tänäkin päivänä hyvinkin paljon siellä, ja niin kuin Jeesus puhuu niistä erilaisista, on sitten viisi tyhmää ja viisi viisasta neitsyttä, niin se kuvaa niin kuin sitä hengellistä kenttää tänäkin päivänä. Siellä kulkee kristin uskon nimellä paljon ihmisiä, jotka eivät ole kokeneet uudesti syntymistä. Heidän sydämissään ei ole pyhä henki ja silti he kulkevat kirkollisessa mukana ja he vaativat, että pitää saada olla niin kuin Jumalan ihminen ainakin ja kaikki nämä synnylliset tavat ja kaikki ne pitää olla niin kuin jumalattomanikin ihmisillä on, että pitää olla vapaus ja sallivuus kaikille, mutta nämä ovat juuri sellaisia, että saatana on sumantanut heidän sydämensä. He eivät ole kohdanneet Jeesusta Kristusta, eivät ole uudesti syntyneet. Tämä sitten on niinkin, että niin kuin on voinut, että uskomainen voi olla, että on uudesti syntynyt ja on voinut täyttyä pöydällä hengelläkin ja voi olla armorahoja ja ollut töissäkin pitkän aikaa, mutta jos vanhurkas alkaa elämään synnissä, niin sinne tulee hengellinen kuolema, synnipalkon kuolema ja sitten siellä luetaan tänäkin päivänä, saa lukea, kuinka uskovaiset luopuvat uskosta ja menevät maailmaan takaisin ja ovat samassa tässä kuin uskon tuloakin ja sitten sitä ihmetellään, että miten näin pääsi käymään, mutta hän on sydämessä luopunut. Jumala ei pelästä meitä mäkistä, vaan jos me pysymme tuossa viinipuussa Jeesuksessa Kristuksessa, silloin me pelastumme ainoastaan. Luotaan Luukas 24:44. Ja hän sanoo heille, tätä tarkoittavat minun sanani, kun minä puhun teille, ollessani vielä teidän kansanne, että kaikin pitää käydä toteen, mikä minusta on kirjoitettu muussakin laissa ja profeetoissa ja psalmeissa. Silloin hän avasi heidän ymmärryksensä käsittämään kirjoitukset ja hän sanoi heille, näin on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista, että parannusta syntiin anteeksi saamiseksi on saarnattava hänen nimensä kaikille kansalle alkaen Jerusalemista. Ja te olette tämän todistajat, että katso, minä lähetän teille sen, jonka minun isäni on luvannut, mutta te pysykää tässä kaupungissa, kunnes teidän päällemme puetaan voima korkeudesta. Sitten hän vei heidät pois lähes Betanian asti ja nosti kätensä ja siunasi heidät. Ja tapahtui, että hän siunatessaan heitä erkani heistä ja hänet otettiin ylös taivaaseen. Ja he kumarsivat häntä ja palasivat Jerusalemiin suuresti iloten ja he olivat alati pyhäkossa ja ylistyivät Jumalaa. Tässä on kun Jeesus sitten muistuttaa heitä ja että tätä tarkoitti, kun hän puhui heille silloin, kun hän oli vielä hänen kansansa ja että kaikki pitää käydä toteen, mikä hänestä on kirjoitettu muistiksi laissa profeetoissa ja psalmeissa. Ja silloin, kun hän avasi hänen ymmärryksen käsittämään nämä kirjoitukset, silloin he käsittivät tämän ja näin se on kirjoitettu, että Kristus oli kärsivä ja kolmantena päivänä nouseva kuolleista ja että parannusta syntien anteeksi on saanattava hänen nimensä, Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kaikille kansoille alkaen Jerusalemista ja niin se sitten sitten alkoi sille ja sinne se on palaamassa sitten ja sieltä se lähti ja tänä päivänä se on palaamassa sinne ja siellä julistetaan evankeliumia ja Jumalan kaikki nuo mitä Jumalan lupaa siellä kaikissa kirjoituksissa se toteutuu, se on viimeisenä multiin päällä, me tiedämme, että nyt pitäisi panna häävaatteet kuntoon, nyt Jeesus Kristus tulee takaisin toisen kerran hakemaan omaansa pois ja nyt eletään sellaisia aikoja, että tapahtuu myöskin nuo Jumalan tuomiot mitä hän lupaa siellä ja mutta sitten tulee tuo tuhatvuotinen valtakunta, jos on Kristus Jeesus asuu ja silloin täällä on hienon oltavat ja elämätkään ei tee enää pahaan, koska paha on sidottu, se on siellä odottaa jo sitten ne sen tuomiot sitten ja sen tähden se yrittää vielä mahdollisimman monta sen kadotukseen mukanansa, mutta sinä pääset sieltä sinun vain tämän nimen, yhdessä nimessä, Jeesuksen Kristuksen nimessä vain on vapautus meidän kaikista synneistään ja
Jeesus Kristus on kirjoittanut elämään, niin kuin hän siellä itse puhui, että hän kolkuttaa sitä sydämen ovella, että joka avaa, hän tulee sen sydämen sisälle asumaan ja hän vapauttaa siltä se synnin kahleista siellä. Isäntä vaihtuu siellä sydämessä, tavallaan ruhtinas, ne pimeinen vallat vaistuu sieltä ja silloin, kun sinne tulee Jeesus Kristus asumaan ja ne synnit pestään puhtaaksi Jeesuksen Kristuksen verellä ja siinä on sovitus tänään. Ei ole muuta nimeä annettu meille taivaankainen alla, missä me voimme pelastaa ja tuossa nimessä saadaan synnin anteeksi. Me saadaan kopiattu uudissyntyminen ja se on niin helppoa sitten ja sen tänne siellä tulee tämä tie häväistyksiin, koska siellä uskovat tekee juuri paljon pahaa, koska eivät ole uudissyntyneet, eivätkä ymmärrä tätä uudissyntymistä ja vaeltavat kuitenkin siellä käyvät kirkossa sitten näin. Mutta Jumala haluaisi siellä, että mahdollisimman moni, jos sinä on kuullut tämmöisen uskovasten joukon, että olisi tuon tyhmiin liitsyn kaltainen, vaan ottaisit Jeesuksen Kristuksen vastaan sydämeesi ja voisit kokea uudissyntymisen, niin silloin sinä et puolusta syntiä ja Jumala antaa voiman niin, että sinun ei tarvitse tehdä kompromissia synnin kanssa, elää synnissä ja sanoa syntiä luvalliseksi, vaan pyhä henki, kun tulee sinun, niin hän uudistaa sinun ja antaa voiman niin, että voi katkoa nuo synnin kahleet kaikkia, olkoonpa sitten minkälaisia synnissä tahansa ja seurakunnat on täynnä todisteita, kuinka syvällä ihmiset ovat tulla synti kahleissa ja heistä on kaikki nuo psykologitkin sanoneet, että tämä on parantumaton, mutta ne parantumat Jeesuksen Kristuksen kautta, kun hän tulee heidän sydämiinsä, ajaa sen pahan pois heidän sydämistä, mikä aiheuttaa tämmöistä juuria. Ja niin kuin tässäkin sitten, pysykää tässä kaupungissa, kun on teille päälle, niin puhutaan voima korkeudesta, niin kuin nämäkin olivat sitten, niin olivat siellä lukkojen takana pelossa siellä, että heillekin käy huonosti, mutta sitten kun pyhä henki tuli, he astuivat rohkeasti esiin, ja niin se tänäkin päivänä on siellä, kun viedään tuota evankeliumia eteenpäin, niin sen vain pyhä henki myöri ottamasta vaikutuksesta, niin kuin alkuseurakunnankin, se voi mennä eteenpäin, ja murtaa nuo saatanan pesäkki, että ihmiset kääntyvät Jumalan puoleen, ja jos seurakunnassa ei ole pyhä henki läsnäolo, niin kuin se on se ärätyksen aikana, aina saa kokea, kun menee vaan istua, niin siellä on Jumalan läsnäolo ja silloin siellä rakentuu ja parantuu ihan siellä penkissä istuessa ja silloin ihmisiä tulee sinne. Aina missä Jumala vaikuttaa, niin ihmiset tulee, kun tarpeet on paljon ja nyt on nälkä, ainakin tuo hengellinen sanan nälkä, niin ihmiset ovat nähneet, tämän maailman ihmiset ovat nähneet, mitä tämän ruhtinus on heidän elämäänsä tuonut. Siellä on paljon ongelmia ja vaikeuksia ja siellä se haluaa hukuttaa ja tuhota ja ihmiset ovat syvällä synneissä siellä, mutta ja kaipaavat vapautusta ja sanomaa siitä, että on, voidaan saada synnit anteeksi, voidaan aloittaa tyhjältä pöydältä, mutta ja muissa uskonnossa me yritetään sitten kilvoitella itse, mutta tämä on, Israelin usko on siinä erilainen, että se on täytetty, täydellisesti tehty, Jumala on se tehnyt, hän oli Jeesuksen ja Kristuksen ja sovitti meidän syntimme ja meidän se pitää vain armosta vastaan ottaa, silloin me pääsemme taivaaseen. Ja niin kuin tämä sitten nämä palastuvat suuresti, iloitimme ja olivat pyhän kanssa ylistyvät Jumalaa. Sitten se alkoi tapahtua tuon Jeesuksen, niin sitten nuo mitä hän oli luvannut sitten apostolien teot 2:1. Ja kun helluntaipäivä oli tullut, olivat te kaikki yhdessä koululla ja tuli yhtäkkiä huumaus taivaasta. Niin kuin olisi käynyt väkevä tuulispaa ja täytti koko huone, jossa he istuivat. Ja he näkivät ikään kuin tulisia kieliä, jotka jakaantuivat ja asettuivat heidän itse kunkin päälle. Ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyiksi ja alkoivat puhua muilla kielillä sen mukaan, mitä henki heille puhuttavaksi antoi. Ja Jerusalemissa asui juutalaisia, Jumalaa pelkäämäisiä miehiä, kaikinaan siitä kansoista, mitä taivaan alla on. Ja kun tämä ääni kuului, niin kokoontui paljon kansaa ja ollut ymmällä, niin sillä kukin kuuli heidän puhuvan hänen omaa kieltänsä. Ja he hämmästyivät ja ihmettelivät sanoa, että katso, eivätkö nämä kaikki, jotka puhuvat, ole galilealaisia. Kuinka me sitten kuulemme kukin sen maan kieltä, jos olemme syntyneet. Ja tässä sitten luotellaan erilaisia kansoja ja pärtiläiset, menijäläiset, eilemäläiset, kaikki ja juutalaisia, kaikista sitten. Ja he olivat kaikki hämmästyksestä, eivätkä tienneet mitä ajatella, sanovat toinen toisellensa, mitä tämä mahtaakaan olla. Mutta toiset pilkkasivat heitä ja sanovat, että he ovat täynnä makeata viiniä, niin Pietari astui esiin niiden 11 kanssa, korotti äänensä ja puhui heille, miehet juutalaiset ja kaikki Jerusalemissa asuvaiset. Olkoon tämä teille tiettäviä, ottakaa minun sanani korviinne. Eivät nämä ole juovuksissa niin kuin te luulette. Ja nyt on vasta kolmas hetki päivästä, vaan tämä on se, mikä on puhuttu profeetta Joelin kautta. Ja on tapahtuva viimeisenä päivänä sanoa Jumala, että minä vuotan henkeni kaiken lihan päälle. Ja teidän poikanne ja tyttärenne ennustavat ja nuorukaisen näköjä näkevät ja vannuksenne unia uneksuvat. Ja myös palvelin jääni ja palvelijat rieni päälle minä niinä päivinä muuta henkeni ja he ennustavat. Ja minä annan näköä ihmeitä ylhäällä taivaalla ja merkkiä alhaalla maan päällä, verta ja tulta ja
savupatsaita. Ja aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuuveleksi ennen kuin herranpäivä tulee se suuri ja julkinen. Ja on tapahtunut, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Te Israelin miehet, kuulkaa nämä sanat. Jeesuksen nasaretilaisen sen miehen, josta Jumala todisti teille voimallisilla teolla ja ihmeellä ja merkeillä, jota Jumala hänen kauttansa teki teidän keskellä niin kuin te itse tiedätte. Hänet, joka teille luovutettiin Jumalan eniltä määrätyn päätöksen ja eniltä edeltä tietämyksen mukaan, te laista tietämättömiin miesten kätten kautta naulitsitte ristille ja tapoitte. Hänet Jumala herätti ja päästi kuoleman kivuista niin kuin ei ollutkaan mahdollista, että kuolema olisi voinut hänet pitää. Ja Daavid sanoi hänestä, minä näin alati edessäni Herran, sillä hän on minun oikealla puolellani, etten horjahtaisi. Sen tänne minun sydämeni ilosi ja kieleni riemuitsee, ja myös minun ruumiini on lepäämä toivossa. Ja sinä hylkää minun sieluoni tuontona, etkä salli pyhäsi nähdä katoavaisuutta. Sinä teet minulle tiettäväksi elämän tiet, sinä täytät minut ilolla kasvujesi edessä. Te miehet veljet on lupaan teille rohkeasti sanoa, mitä kantaisämme Daavidin tulee. Että hän on sekä kuullut että haudattu, onhan hänen hautansa meidän keskellemme vielä tämäkin päivänä. Koska hän nyt oli profeetta ja tiesi, että Jumala oli valalla vannoin hänelle luvannut asettamansa hänen kupettansa hedelmän hänen valtaistuimelleen, niin hän edeltä nähden puhui Kristuksen ylösnousemuksesta sanoen, ettei Kristus ollut jäävä hylityksi tuonelaan eikä hänen ruumiinsa näkevä katoavaisuutta. Tämän Jeesuksen on Jumala herättänyt, minkä todistajamme kaikki olemme. Koska hän siis on Jumalan oikean käden voimalla korotettu ja on isältä saanut pyhän hengen lupauksen, on hän huolettanut sen, minkä te nyt näette ja kuulette. Sillä ei Daavid ole astunut ylös taivaasiin, vaan hän sanoi itse, minä, Herra sanoi minun herralleni, istu minun oikealle puolelleni, kunnes minä panen sinun vihollisesi sinun jalkaisi asti laudaksi. Varmasti tietäköön siis koko Israelin huone, että Jumala on hänen Herraksi ja Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen, jonka te ristiin naulitsitte. Kun he tämän kuulivat, saivat te piston sydämensä ja sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, miehet veljet, mitä meidän pitää tekemään. Niin Pietari sanoi heille, tehkää parannus ja ottakoon kukin tästä kasteen Jeesuksen Kristuksen nimeen, syntieni anteeksi saamiseksi, niin te saatte pyhän hengen lahjan. Sillä teille ja teidän lapsille tämä lupaus on annettu ja kaikille, jotka kaukana ovat, ketkä ikinä Herra meidän Jumalamme kutsuu. Ja monille muillekin sanoilla hän vakaasti todisti ja hän kehotti heitä sanoen, antakaa pelastaa itsenne tästä nurjasta sukupolvosta. Jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan, ne kastettiin ja niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 sielua. Ja he pysyivät apostolien opetuksessa ja heidän keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ja tässä sitten nähdään, miten väkevästi Jumala sitten toteutti tuon, mitä hän oli luvannut siellä ja kirjoituksissa ja ennen siellä profetioissa sitten. Ja sitten Pietari huosi täynnä pyhän henkiä sitten, niin kuin se oli pyhän henki oli tullut, niin kuin väkevä tuulispaa siellä tulee liikensä siellä. Ja niin se sitten tänäkin päivänä, kun julistetaan evankeliumia, vaan pyhän henki voimassa sitten tapahtui tämmöistä. Ja hän sitten osoitti heille tämän, mitä sillä on vanhassa testamentissa oli puhuttu. Siitä Toorassa oli puhuttu siitä, ja, että Jeesuksesta Kristuksesta, ja hän sitten sanoi, että tietämättömien miesten kätten kautta naisten ristillä ja tapoitteen, mutta sitten hän ei voinut jäädä sinne tuolle, koska siellä etukäteen puhutaan on siitä, että Jumala vapautti hänet ja kuolema ei voinut häntä pitää, ja sen tänne tänäkin päivänä hän vapauttaa kaikista, jotka hänen, jokaisen, joka kääntyy hänen puolensa kaikkialla maailmassa. Tässä on yksi nimi, missä voimme vaan päästä taivaaseen. Jeesus Kristus immanoi Jumala meidän kanssamme ja Jumala tuli lihaksi asuminen kesken lämmin ja niin kuin saat näinä pyhäisin näinä katoisuutta, siellä on paljon vääriä opetuksia, niin tästä, että Jeesus mukaan sitten karsi siellä tuonelassa ja kaikkia muuta, mutta hän ei sano, että hän meni sinne, otti saaliita siellä ja hän oli Jumala ja hän tämänkin päivänä voi auttaa, olkoon ongelmasi mitään lautua tahansa, niin kun sinä käynyt hänen puoleensa, niin hän tulee sinun sydämeensi ja hän vapauttaa sinut, olkoon ongelmasi mitään lautua tahansa ja siellä saa kuuntelua tänäkin päivänä, miten saatanan palvojaakin tulee uskon ja niitä saatanan kirkon perustajiakin tulee uskon ja sitten vaikka ne luulevat, ne on vihitty jo lapsina saatanalle, mutta kuitenkin sitten ne aikuisena kääntyvät Jumalan puoleen, niin Jumala kohtaa heitä ja ajaa sen pahan pois sinämistä, ja jos sinä olet juuri ollut missä, minkälaisessa ongelmissa tahansa, kun tänään päivänä katsellaan, niin siellä on kaikki tuollainen okkultismi lisääntyi ja televisio-ohjelmat, kaikki ne on aivan avomaisia, avoimesti saadaan siellä, mieniot saa toimia ja kaikkea, ja ihmiset joutuu pahan valta, ja lapset jo siellä on harpottu, ja muuta, ja uskovatkaan ei ole varoita tarpeeksi siellä, että
sillä toimii nuo pahan voimat ja ne haluaa sitoa ihmisiä, haluaa tuhota ja niin on taistelu Jumala ja Jumalan kumma ihmistä vastaan ja saatana on murha ja onsa saakka ja ihmiset näkee sen hedelmän kaikkialla katselee ympärilleen, mutta on nimi Jeesuksen Kristuksen nimessä tänäänkin päivänä Jeesus on vapautettu kaikista syntikaaleista ja siinä se väistyy vain yhdessä nimessä ja jos sinä käynyt tänne puolensa, niin sinä pääsit vapauteen ja saat ihan kaikki sen elämään. Jeesus Kristus tulee sinun sydämesi ja pyhänkin tulee sinun sydämesi ja todistaa sinun sydämesi kanssa, että sinä olet Jumalan lapsi ja silloin sinä olet läpikulkumatkalla tällä maailmassa ja sinä olet taivasta kohdin matkalla ja menettää merkityksensä kaikki mitä täällä tämä elämänkorska ja kaikki mitä täällä on ja sinä olet vapaudessa, sinä tiedät koko ajan, että saatana ei pysty sinulle mitään ja tässä sitten niin kuin Pietari sitten pyhässä hengessä sitten todistaa tässä sitten näille kuulijoille ja sitten siellä nähdään mitä Jumala vaikuttaa sitten kun pyhä henki vaikutti siellä niin alkoi tulemaan suuria asioita sitten siellä tuli 3000 sielua sitten otti Jeesuksen Kristuksen jotka ottivat hänen sanansa vastaan ne kastettiin ja 3000 sielua tuli uskoon sitten saman tien, että Jumala haluaa ihmistä siellä kuljettimin joukossa ja vaan Jumala hän voi tehdä, hän voi vapauttaa vain sinulta, mutta tuon nimen kautta, veliveen kautta, Jeesuksen Kristuksen kautta sitten ja hänet Jumala on herrakselle Kristukseksi tehnyt tämän Jeesuksen ja sitten kun siinäkin sitten on noita israelaisia vainottu sitten menneenä kun katsellaan menneenä vuosisatana niitä syytinä, että ne ovat kristinaaleet Kristukseen, mutta kuitenkin jos se piti näin käynä, niin Jumala oli ennen maailman perustamatta valinnut meidät Jeesuksen Kristuksessa ja Jumala tiesi jo vähän, loi tämän maailman ja kaikki tämän joutui sen lunastamaan, mutta hän loi ihmisen oman kumansa sitten ja antoi sille mahdollisuuden valita tahto. Onko se taimaa sen ei vai eikö se tahdo ja tahtoiko se rakastaa Jumalaa vai eikö ihmisellä on vapaa tahto ja Jumala kysyy sitä ja hän kunnioittaa sitä mitä sinä vastaat siihen kun Jumala palvelijoita se kautta kysyy tahdotko tulla taimaaseen tahdotko ottaa hänen lahjansa mikä on suuri lahja mitä ihminen koskaan voi vastaanottaa Jeesuksen Kristuksen Jumalan ainosyntyisen pojan ja Raamattu varoittaa että mitä sitä seuraa joka polkee jalkoinsa pyhän Jeesuksen Kristuksen veren ja siinä on Jumalan lahja ja se on Jeesus Kristus on Jumalan salaisuus ja jos sinä otat sen vastaan, niin Jumala tarjoaa sitä, niin siinä sinä pääset Jumalan siunauksista osalliseksi ja hän itse tulee sinun sydämeesi ja vaikka olisi kuinka heikko ja saatana syyttää sinulta, sinusta ei ole, mutta kun Jumala itse tulee sinun sydämeen, niin sinusta on, vaikka olisi lankelisit aina noihin alkoholismiin ja kaikkien muihin, mitä silloin sitten yrittää, kun se saa ihmisen, silloinpa asema ihmisen sydämiä riivaajakin tulee ihmisiin, niitä on paljon, oli silloin Raamatun kirjoittamisen aikoihin ihmisiä, oli, jotka oli riivattu ja niitä on tänäänkin päivänä paljon ja tuo saatanan palveluita lisääntyy kaikkialla ja saa lukea tänäänkin päivänä siellä, mitkä ne avoimesti koko ja palvelee tätä, kun ei tunne sitä raamatusta, niin palvelu on semmoista, jota ei tunne, se haluaa tuhota nuo ihmiset, mutta jos sinä olet mukana missä okkultismissa tai teosumisen jutuissa kaikissa tahansa, niin käänny Jumalan puoleen ja Jeesuksen Kristuksen nimessä sinä saat synnit anteeksi ja sä pääsit taimaaseen, saat pelastut varmuun, niin jo tällä ajassa ei tarvitse elää epätietoisuudessa ja luuluuskossa, vaan saa kokea jo tällä ajassa, että Jumala todistaa, pyhähenki itse todistaa, mutta sinä on kanssa antaa voiman elää oikein, ei tarvitse synnin sekä elää ja tehdä syntiä luonnolliseksi sitten. Ja luetaan sitten lopuksi tuota Markus 16:15 ja hän sanoo heille, menkää kaikkien maailman ja saadakka evankeliumi kaikille luodulle, joka uskoo ja kastetaan se pelastuu, mutta joka ei usko se tuumitaan kadotukseen. Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat minun nimessäni ajavat ulos riivaajia, puhuvat uusilla kielillä, nostavat käsin käärmeitä ja jos he juovat jotakin kuolettavaa, se ei se heitä vahingoita. He panevat kätensä sairasten päälle ja ne tulevat terveiksi. Että tämmöisiä mahtavia lupauksia Jumala antaa sitten niille, jotka tulevat uskoon, jotka sitten niistä tulee sitten pyhän nimen temppeli oikein. Ja sen tälle se pitää pyhänä ja Jumala vaikuttaa se lahja vanhurskaan tulee taivaasta. Se ihmisen ei tarvitse itse tuottaa mitään, eikä se kelpaa Jumalalle. Ja silloin tulee tuo käsky, että menkään kaikkien maailmassa, vaikka evankeliumi kaikille luonnolle, kun se lähti Jerusalemista, niin tänä päivänä sitä voinaa julistan kaikkialle maailmassa. Ja on noin meni, että taivaskanavat kaikkiaan, se evankeliumi kuuluu kaikille, on toki on siellä, sitten siellä on tuosta lustettakin, ja siellä ihmiset elää synnissä ja julistaa evankeliumia, niin kuin oli Paavalin aikanakin, se kiusalla julistivat evankeliumia, koska ne kadehtivat Paavalia, koska Paavalin kautta tapahtui suuria ihmeitä ja merkkejä, ja niin tänäkin päivänä ne, jotka valtaa oikein, niin Jumala toimii,
ja Jumala vahvistaa sanan siitä seuraavien merkkien kautta, ja sinä koet nytkin, että Jumalan henki vaikuttaa sinne tässä ohjelmassa, ja Jumala haluaa pelastaa sinut, hän haluaa vetää sinut välimiehen Jeesuksen Kristuksen yhteyteen, vaan sitä kautta sinä voit päästä, niin kuin isä, Jeesus, ennen isä vielä kukaan ei ole pelastua, hän haluaa nyt vetää sinua, sinä tunnet, että sinun pitäisi tehdä uskon ratkaisu Jeesuksen Kristuksen puoleen, ja nyt on johdattaa sinut siihen, että jos olet vanhuudessa, etkä ole varma, oletko uuden syntynyt ja koet sitä, koet, että synnituntoa, niin on varmista tuo asia. Pyydän Jeesus Kristus tulemaan sydämeen, niin saat varmuuden, uskon varmuuden, niin saat uudessa syntyä ja saat ilon sydämeen. Jeesus Kristus tulee sinun sydämeen, ja sinä, joka olet leikinyt synnillä, synnin palkka on kuolema, niin on paljon karsimatta suunnissa tänä päivänä. Raamattu erikoista lupa lopun aikana tulee tuo suuri luopumus, ja se on juuri sitä, että uskovat, luopuvat ja uskovat asiaa, menevät maailmaan tuo haureita ja muu, ja tulee tuommoista raamatun vastaisia liikkeitä ja kirkkoja sitten, missä synti on luvalliseksi tehty, ja, mutta se vie taivaaseen, se on sitä lavia tietä, joka vie kadotukseen, ja jos olet mukana tällaisessa, niin tulee rukoille sinäkin, pyydän Jeesus Kristus tulemaan sydämeesi, niin sinä saat uuden syntyä uudelleen, tarvitaan taas tuo välimies Jeesus Kristus, ja hän on sitä varten, että, ja sinä, joka kuuntelet näitä ohjelmia, mutta et ole koskaan tehnyt uskon ratkaisun, tee se nyt, Jumala on alkanut työn sinun sydämeesi, ja haluaa pelastaa sinut ja vetää sinut Jeesuksen Kristuksen yhteyden, pyydä hänet sydämesi, niin silloin saat kokea tuon uuden syntymisen, ja silloin tulee iloon sydämme, ja sinä tiedät silloin, että sinä olet Jumalassa syntynyt. Rukoilkaa kaikki ja pyytäkää Jeesus Kristus sydämeen, niin olette valmiit. Jeesus Kristus tulee milloin tahansa, ja nyt pitäisi panna häävaate kuntoon, niin ja rukoilkaa mun päässäni. Herra Jeesus Kristus, minä uskon, mitä Raamattu sanoo sinusta. Sinä olet Jumala, Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Sinä tulit lihaksi, ja sinä kuulit minun syntäni tähden. Ja nousit taivaaseen, ja sinä sovitit kaikki minun syntini. Kiitos, Herra Jeesus, että sanasi mukaan, annat kaikki minun syntini anteeksi, juuri nyt. Herra, sinä tiedät kaikki minun syntini. Kiitos, että sanasi mukaan, annat kaikki anteeksi juuri nyt. Ja tulet juuri nyt minun sydämeeni, ja uudessa synnytät minut juuri nyt. Kiitos, Herra Jeesus, että tästä hetkestä lähtien olet minun Herrani ja minun Jumalani. Kiitos, Herra Jeesus, aamen. Nyt mä julistan sinulle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kaikki sinun syntisi anteeksi annettu. Nyt usko tähän, miltä tuntuu, vaan mitä Jumalan sana sanoo. Se sanoo sinulle Roomalaiskirjeen 10. luku ja 9. jäätä. Jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Kristuksen Herraksi, ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskaltuna vanhurskaaksi, ja sun tunnustuksella pelastutaan. Nyt kiität Jeesus tästä pelastuksesta, ja palvot häntä, ja alat lukemaan Raamattua, ja ostat semmoisen, jos ei ole, ja aloitat lukemaan sieltä Uudessa testamentista, sieltä Johanneksen evankeliumista, se on se rakkauden kirja, sitten olet siunattu Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja että olen rukoillut kaikkien muidenkin puolesta. Jeesus Kristus, sinä näet tämän ajan, missä me elämme, Herra. Sinä näet, että siinä on paljon erilaisia vaikeuksia ja on uskontoja ja on menty väärin, Herra. On jouduttu synnin siteisiin uskomatkin. Kiitos, Jeesus Kristus, että mahdollisimman moni, jotka ovat nyt siellä okkultismissa tai muussa väärissä uskonnoissa tai jonkun uskonnon kahleensa. Kiitos, Jeesus, että anna teidän sydämiinsä uskon niin, että ne voivat pelastua, Herra. Löytää vastauksen elämäänsä, Herra. Sillä paljon on tämmöistä kyselyä ja vääriä saatanan perusta ja liikkeet ja kirkkoja, Herra, ja näet nuo, jotka elää tuossa kristinuskon nimelläkin, mutta ovat sitten tavalla tai toisella menneet maailmaan, ja saatana henki on tullut heidän sinämmissä, ovat uudelleen kuollut, Herra. Kiitos, että annat sielläkin monelle piston sinämmeitä, ettei taivuvat tämän, ja voivat palata sinun tykönsä, ja kokea uudelleen tuon uuden syntymisen, ja alkoivat vaeltamaan uudelleen sinun yhteydessäsi, Herra. Näet kaikki sairaat ja muut sillä, kaikki nimessä Rainaa suuntaan. Jeesus Kristus, kiitos, sinun sanasi on voimassa tänään päivänä, Herra, niin kuin sinä käskit jopa kuunnetta herättää, Herra. Kiitos, että sinä moni saa kokea terveyden, Herra. Kiitos, että tuo pyhänkin väkevä voima ja huitelu lankia jokaisen sairaan ylle, ja sinä saadaan nähdä, Herra, että sinä olet sama eilen tänään ihan kaikkisesti. Kaikki sairaan voimat ja murretta voiman Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jumalan sanan vedoten, Herra. Kiitos, että vaikutat siellä ja näet, Herra, kaikki nuo tulevat tapahtumat. Kiitos, että ilmestyt siellä ja annat siellä kokea sen, että sinä ilmestyt ja sinä haluat tuon herätyksen, niin sinä vannut sanasi toteutu taaksesi sen, että sinä olet antanut lupauksen tälläkin maalle. Kiitos herätyksestä, Herra. Kiitos, Jeesus. Aamen.